Kiitos paljon. Haluut sä turpaa? Ai, vaihtore, tosiaan. Enkä anna. Haluut sä turpaas? Huonon oman tunnonko takia sä haluat halata mua? 3,60. Enkä anna. Kiitos. Kiitos. Tervetuloa. Eikö alentaminen kauppa-apulaiseksi riittänyt sulle? En tiedä. Hei, vieläkö täällä aherrat? Ei tää mun tilanne nyt niin vakavaa. Voidaan viettää rauhallista koti-iltaa. Ei. Kulta. Mitä saada vähän piristystä. Mun silmät on ihan solmussa. Että eiköhän laiteta pannu porisemaan. Mä tuun ihan kohta sukkain alas. Aivan varmasti. Ei. Hiljaa! Haluut sä turpaas? Mitä? Seppo. Tais päiväunet maittaa. Kerran. Mitä? Kyllä. Ensin yksi kysymys. Haluut sä turpaas? Vai onko täällä kaupalla niin hiljasta, että väkisin menee silmät kiinni? Älä välitä. Sitä paitsi ei se Stellansin kassa yhdessä tunnissa kovin paljon karttus. Ja onhan se kansalaisvelvollisuus käytävä täyttämässä. No, enpä tiedä. Tää on kuule iso juttu. Mä sain idean. Kuunteles. Minkäs sille sitten? Nyt kun mulla on asiat mallillaan, eikä Paula tuominnut mua. Niin, eipä olis uskonut tätäkään päivää näkevänsä. Jos... Niin... Eihän mulla ole osaa eikä arpaa tässäkään. Mä aion kuule vetäytyä niistä ympyröistä ihan kokonaan. Joo. En. Voi hemmetti tää. Nyt tämä teeskentely minun osalta saa riittää. On siinä mulla kans kaveri. Hei. Vaan vielä piti mennä haukkumaan Lasselle mua hirviöksi. Mitä? Hei, minne sulla noin kova kiire on? Miksi et ota kahvia kanssa? Voi hemmelin. Anne. Miksi olet jättänyt kaupan tyhjilleen? Huonon oman tunnon. Varasti täältä kaljapaki. Mä juoksin perään, mutta en saanut sitä kiinni. No avoimet ovet sitten vaan kaikille varkaille. No et säkään olis terävimmilläsi, jos olisit just kanssakihan Karla. Oot sä nukkunut täällä? Anteeksi. Mitä mun yöpymiseni sulle kuuluu? Ei ainakaan tää. Tää? Ei, missään tapauksessa. Vai? Aha. Eihän sun tarvitse pelätä mua. Tuollaisten tekopyhien sosiaalitanssien sääriä.